Kenen on tarjolla tämmöinen paita? Ja tää on kans semmonen, joka on ollut tosi kato kun saan näyttää. Tosi lyhyt. Tai ei tosi lyhyt, mutta tosi paljon lyhyempi. Ja nyt tää on tämmönen tunika. Nyt mä niinku huomaan, kun mä käytän näitä, että aika hienoa. Olen iloinen. Ja korvissa on tommoset ihanat perhos, mutta katsotaan niitä kohta toisen kameran kautta. Todi. Ihanat pikkuperhoset muistuttaa, eilen meinas yksi perhonen tulla sisälle, niin muistuttaa, että vielä on ihania lämpimiä päiviä ja sitä rataa. Hyvä päivä. Tänään on hyvä päivä. Mikäs päivä tänään on? Tänään on torstai ja mä rehjasin ton imurin tohon valmiiksi siskonpetihuoneen eteen. Eli mä aloitan sieltä siivoamisen. Sitten mä imuroin tän eteisen. Edeisen. Ja mennään tästä sitten tonne olkkariin ja viimeisenä makkariin. Mut ihan heti en aloita siivoamista. Tää tuttu haukotellaan vähän juttu, mutta ei mä hamittaa, kun haukotuttaa. Jep, tänään ollaan kotona, tänään ei tuu postia, vähän näyttää tuulevan pilvissä, tuommoista pilvipoutaa. Mutta ihan hyvä fiilis. Sanalla on tehtävänä köksästä. Tampereella me sanottiin köksä, täällä ne sanoo kotsa. Niin on noitten teeleipien teko. Edelleen on meinaan teeleivät sitten seiskaluokalla. On ollut minullakin. Niin Saana tekee täällä mummulassa sitten teeleipiä. Ja herkutellaan niillä sitten. Pistin valmiiksi lääkkeet, iltalääkkeet ja huomisen aamun noihin juttuihin tuosta dosetista. Joo, Saana leipoo niitä ja ainekset löyty. Haukottelin. Ainekset löyty mummun kaapista kyllä kaikki. Ja huomenna tosiaan tulevat ja katsotaan, onko meillä maistelua, mitenkä mummun rahat niin kuin menee. Ja saattaa olla, että jotakin ostan, mutta nyt on tarkka lista. Saana olisi halunnut tortilloja tehdä, mutta mä sanoin, että katsotaan seuraavalla kerralla tortilloja. Koska nyt on niin kuin toi pakastimen tyhjennys viikonloppu. Tämmöstä. Olen nukkunut huonosti. Mä en tiedä, mikä nyt tekee unettomuutta. En ole juonut e-juomia. Ne ei vaikuta niin kuin tohon, että en saisi unta. Että se on joku muu sitten, joka tekee tämän, että uni ei tuu. Ja nyt on ollut tosi monta huonoa yötä. Mutta noiden kanssa on ihan noiden emmanttenavien, kun ne on isompia, niin voi niin kuin oikeasti sitten sukeltaa nukkuun ja sanoa, että nyt on mummun pakko mennä aikaisemmin nukkuun tai jotakin. Jos on semmoinen tilanne, katsotaan, mitenkä etenee. Toivottavasti ensi yönä nukkuisin jo hyvin, niin ei olisi sitten semmoista ongelmaa. Kuten huomaatte, haukotuttaa ihan koko ajan. Ikkuna on auki, mutta nyt kun aloin puhua, niin mulla on hiukset näillä tämmöisillä nättyröillä. Kiristelin vaan niitä, kun huomenna sitten avaan. Nyt voi kotona olla vielä tämmöisillä pikkunappuloilla. Nämähän on ihan kivan näköiset tuotant. En tiedä, minkälainen jakaus mulla takaa on. Että ei nyt varmaan ihan priimaa ole takaa. Palataan, kun vähän heräilen. Nyt iski kuulkaa meikkauskärpänen ja ihan tuossa näkyy Raato Kärpänenkin olevan hommassa mukana.
Onneksi se käy vaan kiertämässä ja painelee ikkunasta pihalle, todennäköisesti ketjun ikkunasta toivottavasti. Pistin paljon kuukaa nyt tätä. Misellivettä. Putsataan naumu misellivedellä. Te mun paketit kumpikin on lähellä. Toi matkahuollon paketti on varmaan samaan aikaan kuin postinkin. Eli toinen ensimmäinen... Oi, kattokaa oikeasti, kuinka paljon likaa. Siis mun kasvoilla, tää on eilisen jäljiltä. Mä en oo tähän laittanut mitään muuta kuin tässä. Ja tässä oli sitä aurinkovoidetta vielä, se ettei ole sävyttävää. Kyllä vaan kuukaa tulee likaa kasvoille, kun ollaan ja eletään. Jep, olipas hurjan näköistä. Mulla on ensimmäinen paketti, tilattu paketti, ne on yhdistänyt ne. Ja on tulossa postiin ja toinen matkahuollon automaatti. Matkahuollon automaatti näytti jo just, että se tulee tuon Prismalle. Ne on varmaan tänään, viimeistään huomenna perillä, ja se on hyvä, koska huomenna on sitten se kauppapäivä. Edelleen tulee tummaa. Ja tää on just siis tää ihan puolella ollut, et ei toi mun sormien jättämä. Noi. Pyyhitty on. Sitten me laitetaan tätä. Aika nopeeta tuli nyt tämä viimeinen sitten, koska se ehtii nyt niinku tulee samaan kuin toi postikin. Kyllä. Eli availen sitten paketteja itsekseni tai lasten kanssa. Katsotaan, mihin aikaan mä käyn kaupassa ja miten se menee. Mutta tämmöistä on tiedossa. Silmän ympärysvoiteeksi mä laitan tätä, kyllä tässä lukee tää naamio, niin mä laitan tätä silti. Mä voisin ottaa tuon laastarin pois, koska se on nyt häiriöksi. Joo, matkahuollon pakettia ei tarvinnut tullata. En tiedä, että johtuiko siitä, että mun paketti oli noin 50 arvoinen, vai onko se vaan postin käytäntö sitten mennä tullin kautta. Mutta ei haittaa. Totta kai tullataan, jos sanotaan, että tullataan. Niin mun piti katsoa semmoista voidemaista tuolta. Eli tää on jotain tämmöistä huulikiltoa. Mitäs kaivaa noin mun huulirasvat esille? Mä oon huomannut, että mulla on jossain neuletakkien taskuissa niinku huulirasvoja. Mut pistetään nyt tämmöistä. Vähän kostuttaa huulia. Jep. Mä jäin äsken miettiin tossa, että mitä mä paan sitten kasvoille, niin kun mulla ei ole päivävaihdo. Tuohon mulla toi Avonin sävyttävä. Tää on siis aavistuksen antaa sävyä kasvoille. Oho. Emmalla on angiina. Sillä oli Saanallakin ollut kurkkukipeä, mutta ei ollut angiinaa, kun kävivät testissä. Että muista lapsista ei sitten tiedä, mitä näyttää. Missäs mulla on se luomiväri primeri? Voisiko se olla täällä? Miksi se olisi luomivärien kanssa, mutta periaatteessa. Mä panen tauon ja palataan. Luomiväri primeri oli ripsituotteissa, ei ihan loogista. Mun kuitenkin kannattaisi varmaan pistää se tuohon voide. Siis luomiväri primeria suosittelen käyttää, niin laittaa ainakin jotakin luomille pohjaksi, kun lähdet laittaa luomiväriä, koska se tekee muuten, kun tulee niitä vakoja, niin se tekee sillain, että se uppoo sinne vakoihin. Tulee niitä rumia raitoja.
Riumia raitoja. Minkä mä tän nyt sitten pistän? Kyllä mä sen pistän tonne. Se on primeri. Joo. Näin. Sitten mulla on semmonen olo, että mä haluan tehdä niitä pilkkuja. Jaa, mutta mä tein viimeksi pilkkuja. Nyt mä voisin tehdä ihan tota, että mä teen tästä pyllypyyhkeestä tämmösiä kärkiä. Paperikärkiä. Ja sitten mä dippailen niitä tänne luomiväriin. Katsotaan isompi peili. Ja koristelen mun luomeni. Ja mitäs värejä mä haluun? Mä haluun ainakin tätä lilaa. Tästä ei nyt kyllä tuu niitä semmosia. Ei kun tulee. Nämä on tämmöisiä epämääräisiä. Tää saisi olla kai vähän tummempaa. Pitää ottaa sitä lisää tohon. Noin, toi saa olla nyt toi. Otetaan sitten vaikka tosta ja me voitais pistää tota ihan superkeltaista. Ihan keltaista. Me saatiin ton sosiaalitoimenkin kanssa juteltua. Eli saan pysyä niinku semmosena NS-tukiperhetyylisenä Emmalle nyt. Nyt ainakin seuraava pari kuukautta, niin saan sitten ruokarahaa noille niin kun lapsille, kun ne tulee tänne, noi Emman lapset, mikä auttaa tosi paljon, koska muuten ne on mun pussista pois. Ja toki olen ollut valmis siihenkin, että mun pussista pois, mutta tosi ihanaa, että Sossu nyt tukee meitä. Olen kyllä tosi iloinen ja Emma sai nyt uuden työntekijän. Vanha työntekijä oli, taikka siis, joka nyt tuossa kesällä hoiti, niin oli mulle niin kuin ennestään tuttu. Ja tota, tämä nyt, joka astui oikein niin kuin vastuuvirkaan, niin oli tosi kivan oloinen. Toi on muuten sitten semmoinen juttu, että noilla sossuilla, nyt kun puhutaan tuosta lapspuolesta ja tommosesta, niin niillä on niin paljon töitä, että se on tosi kurjaa, että niinku palkataan liian vähän niinku työntekijöitä tohon tommoseen, mihin tarvis kyllä tota niin, vähän perehtyä tarkemmin. No niin, nyt kuulkaa o. Nyt o. Katsotaan. Mitäs me vedetään tuohon alaluomen alle? Mä vähän hotsittaa tää tämmönen vihreä täältä. Tämmönen turkoosimpi. Vihreä, mutta turkoosimpi. Mä en ihan vedä sitä tonne loppuun asti. Vähän yli puolen. Vähän yli puolen väli. Tällain. Juu, Emmalla angiina. Saapas nähdä, tuleeko sitten. Mutta mulla nyt ei ole semmoista huolta niin kuin oikeasti itsellä, että voi, josko nyt angiinan saa. Jos sen saa, niin sen saa. Mitä ei tiedä, sen tuon sitten ne tenavat siellä tullessaan, josko ovat tuodakseen. Sen näkee. Mä otin nyt kyllä vähän ison siveltimen mulla highlighterille. Mä
No, yhteen aikaan käytin tätä highlighterille. Mikä, ettei nyt sitten edetään nyt tällä. Nois. Tää on vähän tämmöstä tää Tarjan meikkaaminen, tämmöstä reippaan olosta. Tänne silmän tänne haluan valkosta antamaan valoa. Nyt ei näytä hyvältä. Katsotaan, jos se sitten näyttää, kun saadaan ripsiväriä. Ja tota voi kyllä sitten häivyttää pois. Tonne ei nyt tuu tonne ylös minkäänlaista vaaleita, koska siellä on noita läikkiä. Tämä on kuulkaa melkoinen soveltaja. Ei haittaa, kun teette ihan semmoista meikkiä, kun haluatte. Oli ikää sitten 20 tai 80. Et siinä iässä sitten te nuoremmatkin, että kun saa kotoa luvan meikata ja mitä vanhemmat on mieltä, että mitä meikkiä saa kouluun laittaa, niin sen suosittelen niiden ohjeiden mukaan meikkaamaan. Mutta sitten kun olette isompia ja voitte alkaa itteenne toteuttaa niin kuin enemmän. Niin kun noi mun nassikat tuolla kasvaa Saana, seiskalla ja näin, niin saa nähdä, että alkaako Saana meikkaileen yhtään enemmän. Minä en ole lapsena nuorena kauheasti meikannut. Mä en tiedä miksi. Mä en jotenkin vaan päässyt siihen mukaan sillä lailla. En kokenut olevani sitä porukkaa, joka meikkaa. En tiedä, että... Mut sit jossain vaiheessa aikuisena on vähän alkanut ja nyt on vasta niin kuin oikein innostunut. Ja harmittaa niin kuin sillä, että voi kun mä olisin vuosikymmenet meikannut, niin mulla olisi vähän taitoa. Mutta näillä taidoilla mennään, mitä on saatu ja mitä meillä on. Eikä ole oikeaa eikä väärää tapaa meikata. Sä voit meikata just niin kuin sä itse haluat. Sehän on hienoa. Musta on aivan upeeta, kun joku meikkaa oikein sellaisia värikkäitä meikkejä. Mä rakastan värikkäitä. Niitä on hieno katsoa tuolta netistä. Ja minä niin kuin meikkaisin värikkäästi aina, jos jaksaisin. Ja nyt tuli semmonen, että vaikka kotona on, niin nyt meikataan. Polvikin on muuten pikkusen rauhoittunut. Se ei viime yönä ollut mitenkään hirveän paha. En tiedä, vähän nyt hotsittais lähteä kävelyllä, kun on kerran meikkiäkin. En tiedä, laitoinko ton nyt vähän liikaa enää, mutta on toisaalta tämä meikki on myös tämmönen, että sitä on vähän siellä sun täällä. Ja minä en nyt rupea tuosta ottaa pois. Noin. Dipsiväriä on laitettu. Sitten me otetaan poskipunaa. Mitäs tämä nyt pitäisi olla tämä? Peili, että hän pysyy. Mulla on tämmönen Katrisen, ja tää on varmaan luomiväri. Mutta tää on niin ihanan värinen. Tätä on muuten nyt kyllä Lilja varmaan käyttänyt, kun se teki sitä maskeerausta käteen. Tuossa on ihan niinku tuossa olisi jotain pinnalla muutakin. En tiedä, miksi mä töpsin. No.
Ihan nyt täällä laitan. Mä tykkään, että poskipuna on reilusti. Kattokaa, meinaan, että näkee, että sieltä tulee naisihminen. Kyllä. Onko sitä nyt tarpeeksi? On sitä. Nyt on tarpeeksi. Sitten me otetaan toi bronzeri. Tässä on kyllä jotain punaista käynyt tässä, mutta otetaan bronzeri nyt silti. Eli nostetaan toi tonne. Sitten mulla on nämä Avonin bronzerikuulot. Miksi sinä peili et halua pysyä siinä? Pysy. Sitten katsotaan, että niitä kuulia ei tule mukana. Aina välillä tulee. Tuonne vähän hiusrajaan. Sitten mä teen näin tällain sivuttain, kun mä kerran otin näin ison. Niin mä teen tällä nyt sitten. Vähän tuonne varjostusta ja sitten tänne varjostusta. Varjostaa vähän tota kaksoisleukaa ja tasaa tota väriä, mitä on tässä nyt lisäilty. Mulla ei oo, kuulkaa, tota konsiileriä enää. Se meni niin loppuun, että mummu heitti sen pois. Ja mun täytyisi muistaa ostaa konsiileri, koska nämä silmän aluset on vähän semmoset, että haluaisin niihin välillä jotain. Eikä nyt kyllä auta tämä siihen. Joten täytyy katsoa joku. Tämä on häivytyssivelli. Mitä tämmönen pehmeämpi ja tämmönen niin enemmän, niin se on häivytyssiveli ja se on hyvä silloin niin kuin tuohon häivyttämiseen. Ette ikinä arvannut, mihin se on hyvä. Semmoiseen on hyvä. Mä en tiedä, onko mä nyt mahdottoman tylsä, te ette jaksa ollenkaan. Mä teen vaan tommosen, mä en hiero tuota pois, mutta painoin nyt suurimman osan tuohon paperiin. Ja pistän tätä Jeffree Starin vähän tämmöistä kestävämpää. Mä en ole kattonut, kuinka monta tuntia tää kestää. Mutta tää on kestävä. Ja pidemmän päälle tää alkaa tuntua kuivalta huulissa. Eli kannattaa, jos sulla on jotain tuommoista kestävää, niin kannattaa niin kuin laittaa kunnon voiteet alle ja sitten niin kuin ottaa tuolla tyylillä pois niin kuin kevyesti, että siellä on sitä kosteutta alla. Anteeksi. Minä täällä neuvon, vaikka en tiedä mistään mitään. Mulla on nyt noin nöttyrät. Menisinkö mä niitten kanssa? Mä en tiedä yhtään, miltä ne näyttää takaa. Näyttää, miltä näyttää. Tää meikki on hieno. Avataas nää kuitenkin. Mä saan nää sitten kyllä laitettua uudelleen. Mutta nämä pienet. Me lähdetään kyllä hei ulos. Ei mikään auta nyt. Nyt lähdetään ulos vähän kävelylle. Toivottavasti ei näytä takaa ihan kauhealta. Tämmönen tuli, kuulkaa. Minä tykkään. Tää on ihana. Mä tykkään tämmöisistä. Saa olla väriä ja saa olla. Mulla on muuten lilat lasit nyt. Mä yritän muistaa näitä nyt vaihtella, koska mulla kerran on vähän joka lähtöä. Katsotaas tuo vessassa, että miltä tää näyttää takaa.
Nyt on ihan hyvältä, ehkä saadaan valo. Meillä on vähän hidas toi valo. On se ihan hyvä. Mä en tiedä, mitä mä näytin teille. Tämmönen mä on. Hyvä se on, kun se maalaa. Mulla on sortsit jalassa. Mä pistän noin mustat kengät tosta. Joo. Sitten mä nappaan täältä laukun, johon heitetään avaimet. Siellä on muovipussi, jos löytyy vaikka noita pulloja. Ja me lähdetään kuukaan kävelylle. Katsotaan, mitä se kello on. Se on 2:30. Vaikuttaa hyvältä. Jep. Nyt lähdetään ulos, kun toi kinttu ei nyt ihan mahdoton. Mä en tiedä, miltä noi sortsit näyttää jalassa, kun ne on löysät. Mutta ne saa näyttää miltä vaan. Ja mennään silti. Mä voisin kääntää ton kameran, niin näkisitte, kun lähdetään tonne kävelemään. Ja ovi on taas vähän turvoksissa. Se on vähän kuin on satanut, niin se on tommonen. Mä käännän kamera. Noniin. Toivottavasti tää mun kämmen saa tuota tuulta tuo nyt pysymään aisoissa. Ja pystyn teille juttelemaan. Tänään tuleekin taas sitten pidempi video näemmä. Mutta nyt on tämmönen olo, että lähdetään tänne vähän tänne nauttiin tästä ihanasta auringonpaisteesta ja lämmöstä ja. Naapuri on tainnut vaihtaa autoa. Joo. Kauhea. Se on toi virta, joka pitää tämmöstä kohinaa. Mutta kamala kohina. Eli vettä on kyllä aika lailla. Virtaa kyllä aika mukavasti. Katsotaan, onko tuossa, taikka onhan tuossa nyt omenoita. Mutta olisiko siinä hyviä omenoita? Tässä naapurissa vähän omppoksissa käydään, eli varkaissa. Jostain kuuluu joku koneen, niin joku ajaa nurmikkoa tai jotain. Ja mikä lienee. En tiedä mikä toi on. Kai mä sen kohta näin. Ihana. Ihan hyvää omenaa. Helppo haukata. Nyt mä rupesin syömään omenaa, enkä osaa puhua. Katsellaan maisemia hetki. Oi oi, mikä tuuli. Älä nyt mene sinne mikkiin. Joo, Saana kyseli, että ostaanko maisteltavia.
se oli vähän kysymysmerkki. Niin Saana kyllä ehdotti, että voitaisiin vaikka leipoa jotain ja kuvata. Ja ehdotinkin sitten, noin muuten pyysin noin jätunkin tenavat, olisi halunnut leipoa, mutta mä leivon niiden kanssa sitten loppukuusta. Niin ehdotinkin tuossa mokkapaloja ja vaikka muffinsseja, jotenka päälle sulatettua suklaata ja jotain tämmöistä. Täytyy katsoa. Että mitä pitää muistaa nyt sit kaappiin ostan. Ja niin sokeria en kirjoittanut. Sokeri, kananmunat, margariini. Ja olisiko yksi ylimääräinen maito. Täytyy katsoa. Mut tosiaan me voitais leipoa jotain. Jotakin. Teidän kanssa. Päästäs herkuttelemaan. Okei, vesi nousee kielelle. Ihana. Haluaisinkin jotain herkkua. Mennään käymään tuossa koululla. Suurin osa lapsista varmaan jo kotiutunut. Ihana ilma. Olipa hyvä, kun lähdin. Hyvä, hyvä. Vähän täytyy ulos vääntäytyä. Nää on kyllä, mä en tykkää näistä sortseista nyt yhtään, kun nää ei ole niinku... Näitä pitäisi olla paljon löysemmät tai sitten ihan tiukat. Jaha, täällä onkin hakemassa tai jotain, en tiedä. Useampaa ihmistä. Käännetään Tarjan kameraa. Noniin. Nyt mennään tällain, että Lärvi on teille päin. Oho. Okei, täällä on jotain pelaavat tuolla. Pilmaavat jotakin siellä. Isku pesäpalloa. Eikö sieltä työnnettiin kuulla, niillä on yleisurheilu. Sieltä ynnettiin kuulaa ja muut. Oi että. Moi! Ihana, ihana, ihana päivä. Tänäänkin olisi ollut niin kiva päivä lähteä tuonne kylälle, mutta... Ei oli nyt varaa minne, ja kun ei ole sitä pyörää, niin olisi ollut pyöräkeleen. Ja... No, tää on tätä. Kaikkea ei voi saada mitä haluaa. Mutta, ihanaa kun olette mun mukana. Te olette kyllä ihania. Teitä on siellä jo 1150 tai jotain. Siis, tosi paljon. Ja kiitos, että oot pistänyt tilaten mut ja hei, kiitos, että katsotte mun videoita. Ja jos et oo vielä tilannut mun kanavaa ja eksyt mun videoitten pariin aina uudelleen ja uudelleen, niin hei, tilaa. Mielelläni ottaisin sinutkin tähän porukkaan mukaan. Te ootte ihania, te keskustelette siellä ja... Tuo kommenteissa keskustelette niin kuin mun kanssa ja keskenänne ja sitten sitä semmoista empatiaa ja vertaistukea, niin ihanaa. Siis tosi mahtavaa. Mä muuten huomasin tuo postisovelluksessa, että mulle on tulossa paketti. Yksi ihana rouva, jonka nimi alkaa Aalla, oli kirjannut. Paketin. Ja kun se näkyy tuo oma postissa tosiaan, niin voi sinua siellä, sä oot kyllä melkoinen mimmi, ihana, te ootte kaikki niin ihania, mä niin kun oon ihan
ihmeissäni välillä, kuinka paljon ihania ihmisiä mun kanavalla on se katsomassa. Ja mä tiedän, että kun mä oon itsekin huono kommentoimaan, niin kun, että mä pyrin mun suosikkeja tukea just sillä, että mä pistän peukun ja oon siis tilannut ne ja peukutan videoita. Et se on niin kun se, millä mä yritän. Mä en tiedä, minikin mulla joku ötökkä suu vai meinasko mennä. Ihmisesti vaan meinas. Niin ei tosiaan haittaa, jos et jaksa kommentoida. Teitä on kyllä niin paljon. Että jos haluat tukea mun kanavaa, niin tilaa se ja peukuta videoa, jos tykkäät mun jutuista. Se on kyllä. Ei hitsi, tää on ihan kesäinen päivä. Miten tää voi olla näin ihanoo? Mä olin jo niin antautunut tolle syksylle ajatuksissani, että kesän viimeinen päivä on mennyt jo. Ei onhan tässä vielä. Ihanaa lämpöä. Huomenna voisi yrittää muistaa ottaa mukaan noi piikit, käytetyt piikit, jättää apteekkiin. Mä täytyy käydä apteekissa. Sitten mä haen sen postipaketin, mihin se sitten tuleekin. Matkahuollon paketin Prismalta ja olikos mulla muuta. Sitten se kauppareissu ihan normi. Mut juu, ei tiedä, että kuskaako mua huomenna Emma. Popcornin kuori. Ettei tiedä, että kuskaako Emma vai Doris. Että mikä olo Emmalla sitten on, niin sen mukaan. Mutta asiat järjestyy ihanasti. Sain röntgenin varattua, ton hammasröntgenin. Ja se on maanantaina. Mulla on maanantaina sitten myös, mulla on myös toi optikko. Mä lähden työtoiminnasta vähän aikaisemmin ja hoitelen ne. Ja pyydän sitten Emmalta kyytiä kotiin, kun on ne hoidellut. Ja lapsessa täytyy halkkaa näytepurkki, kun mulla on lokakuussa. Lokakuussa on taas toi, johtuen näistä mun sairauksista, noista diabeteksistä ja muista, niin mulla on se vuotunen, otetaan sydänkäyrä kaikki verikokeet ja tommoset. Mulla on semmonen labra lokakuussa, niin painot sen näytepurkin ajoissa. Kaikki noi on nyt saanut tehtyä. Tanjan kanssa täytyy sopia ensi viikko vielä. En ole laittanut viestiä. Vaikka on tossa meinannut, että nyt täytyy laittaa ja sit se on unohtunut. Niin täytyy yrittää nyt kotona laittaa. Kylläpä hän nyt sitten kohisee. Toivottavasti ei liikaa. Ihanata on täällä. Ei voi ku huokailla, kuinka ihanaa on. Mahtavaa. Ja mulla on hyvä mieli, että jos sä nyt se tosiaan... Niin, no se, mitä mä nyt jossittelen, kun se on se. Että se toinenkin paketti tulee nyt, niin lapset saa niitä tarroja. Ja sitten kun Eetun tenavat tulee, niin just keritään niitä tarroja jakaan kanssa ennen kuin muuttavat. Ja sitten täytyykin alkaa, ja tänne on tullut biojätepönttökin, mutta ei ne kyllä käytössä ole vielä. Juuri vielä ne on tuossa sillain, että ei ole käytössä. Mutta biojätteitä toivottavasti toi meidän naapurin setä ei rupea tätä vielä sitten laittelee. Koska biojätteeseen tulee aina pussi, jos se menee tonne kaataan niitä, niin voi apua. Saadaan näin biojätteekin. Hyvä. Jossain vaiheessa. Niillä on mietinnässä varmaan toinen seuraavaksi, että mihin noi pöntöt pistetään. Ihan talveekin ajatellen. Nyt tuli tehtyä pienen pieni kierros. Oi,
Oi. Joo, toi ovi on vähän turvoksissa, mutta ei se mitään senkaan. Kyllä se siitä sitten laantuu taas, nyt on vaan ollut niin märkä. Mä tuijotan näitä silmiä, niin että onko niissä liikaa väriä, mutta... Vepönpöhö? Ei oo. Ei oo, ne on hyvät just tuommoisena. Hei, paataan vielä. Iski hirveen nälkä, kuulkaa. Nyt on laitettava mokkoja oliivin päälle. Ja tää on vähän kipeä. Voi olla, että johtuu siitä, että en ole juonut tarpeeksi. Joten korkkaamme mocktailin Nokian Panimon Strawberry Margaritan. Mansikkaa ja lime. Hän hyvää on. Huhu. Minulla oli tuo toinenkin vajaa, tuommoinen, mikä toi jo, paahtoleipäpaketti. Nappasin sieltä pari leipää. Ja pitäisiköhän ottaa vielä toiset. Ja sitten olisi tää makkara sopis niiden päälle. Riittäisi just mukavasti. Vaikka ei se nappia olekaan, mä käyn nappaa. Nyt on kyllä ihan hyvä paikka tyhjentää pakastinta tosiaan. Mulla kävi tuossa pari viikkoa sitten sillä, että mä otin sieltä jotain. Ja en painanut sitä kunnolla kiinni. Mä en muista, se oli useamman tunnin sitten sillä lailla raollaan. Ja tietysti siellä pääsi just jo leivät ja tommoset siitä läheltä, niin vähän sulaan osittain. Ja niin ihan hyvästä nyt tyhjentääkin, että kaikki on sitten vielä syötävää. Ja sitten siellä on sitä semmoista hilettä paljon, vähän niin kuin lunta. Tiedätte kyllä sitä semmoista. No, tämmösiä sattuu. Mut nyt me syödään sieltä. Syödään. Mukeloitten kanssa sieltä sitten pois niitä juttuja, mitä siellä oli. Ja mulla on noin sen avatun hodaripaketin pistin pakkaseen. Ja sitten noin avaamattomat on tuo kaapissa. Ja Lauri oli ainakin se, joka tykkäsi hodareista. Ja Janna otti sitten kanssa jossain vaiheessa. Mutta Lauri on ainakin niinku semmoinen hodarifani enemmän. Ja sitten mulla on tuo tosiaan se täys toi tuubi hampurilaiskastiketta, niin se passaa hyvin sinne. Pistetään tosta nuo leivät. Näin ei nyt tuu makkaraa niin paljon. Mä en ole varmaan, kun mulla on pakkasessa makkaraa, mutta näillä mennään, mitä nyt on. Sitten on vähemmän, mitä viimeisissä, ei haittaa. Mut joo, huomaa, että on niinku nälkä. Ajatus ei kulje. Mä en tiedä, kulkeeko mulla koskaan ajatus kunnolla, mutta nyt kulkee vallan huonosti. Ja videoita kattellu. Äsken imuroin ton siskon petihuoneen, eli mun täytyy nyt sitten illan aikana jatkaa siitä. Eteinen vessa. Ja täällä mennään läpi nämä muut. Ja mitäs täällä? Ei mitään ihmeellistä. Eiköhän me lasten kanssa tänne mahduta. Ei täällä kauhean sekasta likasta ole. Nyt ei pääsis totuus unohtuu, niin haukotellaan väliin. Oi. Mä pistän kuulkaa tällä pakettiin tän päivän. Mulla on ollut aika reipas torstai. Oli kiva, kun kävin edes vähän ulkona. Siellä on hyvä ilma. Parveke olisi ihana. Siellä mun tulisi oltua. Mutta kun sitä ei ole, niin ei ole. Ja huomenna kuvataan, mitä tuli kaupasta haettua. Ja sitten lapset tulee ja katsotaan, mitä kuvaillaan lasten kanssa. Ja todennäköisesti tiedossa on ainakin saunomista ja leipomista.
Muista, että sä oot ihana. Pidä itsestäsi hyvää huolta.